Jahas, sitä oltais täällä Tittosen tiluksilla taas. Ja Aki sanoi, että hän on ostanut uuden Supran. En kyllä tiedä, missä on tää parkis, kun ei oikein näy missään, mutta ai saakeli, että semmonen on kyllä hieno auto. Että onhan se ihan looginen siirtymä, että siirrytään tosta T-Sportti Corollasta Supraan. Että tosi siisti päästä koeajolle. Mutta mä en tiedä, mihin se on mahtanut parkkeera tässä nyt. Mutta morjens. Kato, hyvää päivää. Mitä äijä? Ei yhtään mitään. Mihin sä se Supra oot parkkeerannu? Mä koitin pihat katella, että lähdetään koeajolla. Mä odottaa koko päivä. Supra, hei. Tässä on kuule Supra. Sä oot ymmärtänyt vähän väärin. Tervetuloa taas Tittosen tallilla uuteen jaksoon. Tällä kertaa katsotaan... Tällä kertaa. Musta on tullut ihan turkulainen. Tällä kertaa katsellaan, millä kaapelilla tullaan soittaa SpaceX Sonic-autoa. Elikkä datan siirtoa me tullaan käyttämään koaksiaalista kaapelia. Soittimena tällä hetkellä tullaan käyttämään e-bassua, eli sama mikä oli GZ Corollassa. Ja välikaapeliksi valikoitui sama kuin Corollassa, eli Supra kaapeli Trico RCA. Jep. Ja tämä kaapeli on tullut yhteistyössä Hifi-talon kanssa Kaarinasta. Ja sieltä Joel Runnarin kanssa saatiin tehtyä nopeat toimitukset. Mä sain nopeasti kaapeli, kun mulla on aina hirveä kiire. Ja pitää saada heti. Niin he lupasivat 2 päivässä kaapelin haettavaksi Kaarinasta. Ja onnistui kyllä. Eli tosiaan Aibassa tulee soittamaan koaksiaalisen kautta. Siihen tulee mennä 3,5 mm pluki. Muistaakseni on oikea nimi 3,5 mm pluki. Ja sillä sitten data lähtee liikenteeseen. Ja tällä kaapelilla se tullaan laittamaan sitten tuohon prosessoriin, minkä nimeä emme vielä tiedä edes, niin emme kerro siitä yhtään mitään. Ja tämä on todettu tuolla pääkallopaikalla tuolla poronhoitoalueen jutuissa, niin siellä rajamailla, että Supran kaapeli on ollut ihan oikeasti kuulemma yksi parhaimpia. Mä oon vertannut GZ Corollassa USB-kaapelia, eli siihen datansiirto USB-llä, vs sitten koaksiaalinen kaapeli. Ja siitä tuli niin hyvät fiilikset, että me tullaan tässä nyt ainakin alkuun lähteä liikenteeseen tällä kaapelilla. Ja kiitoksia tosi paljon Hifi-talolle Kaarinaan. Saatiin todella nopeasti ja todella hyvä yhteistyö aikaiseksi ja ei siinä mitään. Meitsi rupeaa pikkuhiljaa sukittaa kaapelia ja saadaan tämä suojattua sääntöjen mukaisesti ja katsoa vähän läpivienteen, mistä mennään ja milläkin systeemillä. Mutta siihen on vielä oikeasti vähän matkaa, mutta tosiaan tämä on tehty kaupallisessa yhteistyössä Hifi-talon kanssa ja kiitoksia myös heille tästä todella paljon. Mutta ei siinä mitään, mennään eteenpäin ja katsotaan mitä keksitään. No niin, joo, eli yhdellä aikaisemmalla imppivasta videolla katsottiin koteloiden mittaamisia. Sitten me ollaan tehty yksi lisäjuttu, mikä poisti tosi isot ongelmat. Niin vedetään kotelot auki, koska se jäi silloin kuvaamatta. En ole näitä koteloita muuten avannut sen jälkeen. Että... Ei tosiaan siinä kohtaa, kun kamerat oli jo suljettu, niin keksittiin vielä tämmöinen yksi juttu, mitä voisi kokeilla ja... Se aika paljon auttoi ongelmaan. Joo. Niin ilkastaa. Sori tää ääni, mä tiedän kuin inhottavaa onko YouTubessa. Tulee äänet yhtäkkiä täysillä, mutta Janne editoi ne siitä hyvää matskua. Ei niitä editoida mihinkään. Yks vielä. Noni. Otetaan taas luukku pois. Joo. Elikkä me tehtiin tänne testiin varten tämmönen väliseinä, millä me pudotettiin koteloiden tilavuutta. Ja sitten suuri juttu on se, että täältä todennäköisesti tuli niin iso seisova aalto tai joku muu vastaava. Niin sitä saatiin imppivasteella mitattua, että se pieneni huomattavasti ja oikeeni aika kivasti. Tää on testivaiheessa. Vaiheessa. Taas tuli ihan turkulaisista. Tää on iso porilaista. Mut joo, kuitenkin. Tehtiin tommonen ja pyörkki toisella puolella tehtiin samanlainen. Joo, eli tää nyt niin kuin mittausten valossa
poisti aika pitkälti sen ongelman, minkä kanssa painittiin tosiaan siinä hieman humoristisesti tehdyllä himppivasta videolla, jossa kuitenkin oli niin kuin ihan pointti olemassa. Kyllä. Eli jos se kotelo on, niin kuin, sehän on hyvä asia, että kotelo on monimuotoinen, mutta jos se on liian monimuotoinen, kuten tässä tapauksessa tuli tuommoisia niin kuin yllättäviä lokeroita tuohon. Niin. Mutta joo, se on tällaista, kun tehdään autoa kodehuoneeseen koteloita. Ei näitä kauhean moni varmaan tarvitse tehdä. Ei varmaan, mutta kun tämähän oli, mitäs näin nyt oli tilavuutta, se 23-25. Niin. Siinä oli kyllä varaa pienentää sitä ihan tolleen jonkun verran. Et se ei vielä ole tuota suurempia ongelmia. Joo, ei tässä tapauksessa nyt ollenkaan. Niin pienentäminen ei haittaa yhtään mitään. Niin. Mutta joo. Siitä kun miettiin siitä videosta, niin kuinka paljon mä oon tehnyt töitä? Varmaan 200 tuntia kuule. Siitä on 2 kuukautta aika niin, tarkkaan. Joo, ei 200 tuntia ei riitä. Niin kaikki tämä, mitä periaatteessa mä nyt puhun ja mitä nyt näytetään, niin suuri osa tavallaan jo vanhentunutta infoa. Ollaan menty aika paljon eteenpäin itse asiassa niissäkin ratkaisuissa. Ja nyt lyödään loppuun, tai niin kuin lukkoon lopullisia asennusjuttuja, että no, me käydään niitä tänään vähän läpi tuossa noin, niin. Kun ei ihan tarkkaan vielä tiedä, mutta suunnitelmat on itse asiassa todella pitkälle ja meillä on aika hyvin on tietoa, mitä tehdään. Nyt mä muistan muuten, mitä mä oon itse sen videolle kuvannutkin. Okei, hyvä. Joo, kun mä oon siitä tosiaan katsoin 1,5 kuukautta aikaa, kun mä oon tehnyt ne. Joo, juu, kyllä. Mutta ei siinä mitään, meillä on aika paljon puuhaa tässä Jannenkaan vielä, niin. Me mennään näillä nyt vähän eteenpäin tässä näin ja kuvataan kohta taas jotain matskulissa. Tätä Janne, sä et sit laita sinne videolle ollenkaan. Joo, et tietenkään, näkö et koskaan. Mutta kyllä mä olis pikkasen saattaa jännittää joskus kamera edessä. Mut joo, hei, ei siinä mitään, elikkä puhutaan pikkasen soundista. Se mitä aikaisemmat videot on ollut, mä en tarkalleen kaikkea tiedä enkä muista. Niin mä kerron nyt nopeesti, ei todellakaan, mä oon tehnyt testejä. Siis kymmeniä tunteja. Jarkko Saukonoja on auttanut mä etänä todella paljon. Niin tsekataan pikkasen, mä kerron mitä me ollaan puuhattu. Elikkä nyt mä oon suojannut täällä vähän se systeemeitä. Joo, mä esitän tähän alkuun nyt yhden kysymyksen. Joo. Lähinnä noihin niin kuin mid-basso-elementteihin, eli noihin kuuspuokkeihin, solo kutosiin liittyen. Et mehän viime keväänä, eli vuosi sitten, jonkun verran tehtiin testauksia, kuuntelui itse asiassa aika paljonkin, niin kyllä. Todettiin, että hän toimii koteloituna selvästi paremmin, mitä freeairina tai tolleen niin IB-nä, niin kuin modernisti kuuluu sanoa. Ja nyt sä oot taas siirtynyt tähän Friari-ratkaisuun uudelleen. Joo, niin eli mikä siinä on ollut syynä? Mä yritän muistella sen kaikki perustelut siihen, minkä takia ollaan päädytty tähän. Elikkä nyt testattiin tosi paljon, mitattiin siis ihan oikeasti, sanoin tosi paljon. Se tarkoittaa siis kymmeniä tunteja siis ihan oikeasti. Mä olen joskus aamu 4 aikaa tullut, en pari tuntia ennen kuin mä lähden duuniin. Mä olen käynyt mittaa, kun mä illalla miettinyt, mikä vaikuttaa mihinkin. Ja saanut sitten päivälle niin kuin mittausdataa sitten, mitä ollaan Jarkonkaan katsottu. Jarkko on hieronnut niitä sitten itse Ylivieskassa, kun mä oon laittanut ne sinne sen datan sitten. Ja se on pistänyt mulle päivityspaketin sitten taas niin kuin Helixin puolesta, mitä ollaan sitten taas mitattu. Mutta en mä jaksa näihin lähteä liikaa. Mutta joo, eli suuri ongelma oli mideissä, keskareissa, kun kokeiltiin näitä paikkoja. Niin tämä sijainti on oikeasti, niin olikin 3-4 senttiä niin kriittinen tästä kohtaa. Kun lähdetään tänne päin, niin mittarille soundi muuttuu. Ja eli kun katsotaan tänne alas, niin kaikki ne ongelmat on tullut siitä, todennäköisesti tämä on mittausdataan perustuvaa, kuunteluun perustuvaa, kuitenkin periaatteessa mututietoa, mutta joka tapauksessa tämä elementti on niin lähellä tätä seinää ja tuulilasia, että se ei yksinkertaisesti, se ei saa sitä fiilistä siitä, että se toimisi yhdellä alueella niin kuin riittävän hyvin. Ei se huono ollut, mutta nyt kun mietitään, mitä me haetaan, niin me käytiin se polku, mitähän mä tein jo 2 viikkoa duunin sen eteen, ja todetakseni vain ja ainoastaan, että me ei koko äänikaista ei voida käyttää. Että täällä
olisi keskari. Sitten tehtiin 3D-printatut kotelot. Ja tällä me saatiin soundiin sitten, saatiin se tilavaikutelma, leveyttä, me saatiin syvyyttä, me saatiin kaikki ne elementit, mitä periaatteessa normaaliautoon on saatavilla, mikä sitten näistä jäi puuttumaan. Eli periaatteessa kuitenkin joudutaan nyt tekemään kompromissi. Okei, ei se mitään. Sitten kokeiltiin midit alas. Eli midin sijainti periaatteessa soundillisesti midinä ei ole niin kriittinen ollenkaan kuin mitä on keskiääni. Niin, eli nyt ollaan palattu periaatteessa asentoon, millä Jarkko Saukonnojan pösö 206 vai 306? 206. 206. Pösö, mikähän se oikein nimike oli muuten, löytyi Instagramistakin. Peugeot VRC. Joku V2R. Joku tämmönen. Mut hei, Janne voi pistää tähän sen linkin, mistä löytyy. Tai vaikka kuvan autosta. No joo, ja mitä haluat, mutta kuitenkin. Okei, kokeiltiin midei täällä. Ja Cimcalabi, kokeiltiin sitten eri vaihtoehtoja. Niin ne ongelmat, mitkä oliko midit oli ylhäällä, niin ne katosi, kun ne tulee alas. Okei. Sitten meillä on ongelma basso. Saanko mä tähän väliin täydentää ihan muutaman asian vielä, ennen kuin siirrytään bassoon? Saat. Eli tosiaan niin kuin niihin vuoden takaisin kuunteluihin liittyen, niin silloinhan meillä oli ajatuksena, että laitteisto tehdään kolmitienä, eli diskantit, kuuspuakit ja sitten supparit. Mm-hmm. Eli näitä kolmetuumaisia keskareja ei ollut tarkoitus käyttää. Ei ollut, ei. Ei, ja sen takia nämä kuuspuakit oli pakko laittaa tuohon aika ylös. Mm-hmm. Ja keskialueen puolestahan ne koteloituna tuohon melko ylös toimi kyllä siis niin kuin varsin hyvin, mutta kyllä. Midipää ei ollut kyllä niin kuin. No niissä testeissä nyt säädöt oli vedetty aika pikaisesti ja kaikkea muutakin. Joo, ja asennukset oli tehty pikaisesti, mutta kyllä se niin kuin midipää oli huomattavasti heikompi verrattuna niin kuin keskariin taas. Mutta ja sen mä voin sanoa, että nyt ollaan otettu molemmista vaihtoehdoista nyt ne parhaat. Joo. Sä et ole itse päässyt edes kuuntelemaan. En, ja silloinhan suppari toi tosiaan tossa kohtaa, missä toi solo kutonen on nytte. Kyllä. Eli sen takia midejä ei saatu alemmas, koska siinä oli supparit. Kyllä. Ja sitten ystävämme, minun vapaa-ajan tuhoaja tuolta porohoitoalueelta Jarkko Saukonoja keksi, että no hei, mitä jos laitetaankin supparit auton lattiaan? Mä hetken aikaa nieleskelin, mä en jaksa taas Jarkko oikeasti näitä juttuja, että mä joudun purkaa koko auton ja tehdä isot korityöt. Mä nieleskelin varmaan tunnin verran, sit laitettiin sormi pyörimään, sorvattiin uudet sovituskaulukset taas tänne ja itse asiassa tähän näin, niin voisi tehdä kuule tämmöisen jutun. Niin näitte asennuskuvat, niin voisi Janne laittaa tähän niin kuin näin. Joo, tai löytyykö sulta niin kuin NS-raakavideota, että saadaan voi olla, että löytyy. Raw-video. Juu, että jos semmoista löytyy, niin tehdään sitten ihan se oma. Löytyy, siitä on niin paljon aikaa, että mä muistan, onko se kameran. Sä voit katsoa niitä koosta, mitä lystät. Juu, että jos siitä löytyy videomatsku, niin siitä tehdään sitten ihan oma oma jaksonsa, niin mä ajattelin, että siinä on kuitenkin aika paljon ollut puuhaa. Kato, kaikki ei pysty laittaa kameralla, kun täällä niin paljon mä rälläköin ja kaikkea paskaa, että se menee kameraan muuten aika niinku. Sillä kameralla ei ole enää mitään väliä, että antaa mennä. Se on jo ottanut sen verran jo No joo, kuitenkin. Pölyjä osumaa. Cimcalabim takaisin tähän juttuun. Janne leikkaa sen näppärästi tähän. Sonnan jauhanna on pois. Niin bassot laitettiin tähän näin lattiaan. Okei, no niin. Sehän nyt tarkoittaa sitten sitä, että ei tällaista tosta noin vaan mennä kauppaan. No elementti voi ostaa, mutta se, että tämä pultataan tänne kiinni ja tehdään auton runkoon. Eli nyt mä jouduin luopumaan auton kantavasta rakenteesta, eli niitä on nyt jouduttu luopua jo aika paljon. Eli autohan on niin kuin kori, minkä päälle tulee sitten tämä niin kuin ulkopelti ja nämä. Niin täällä totta kai elementin alla on auton kantava rakenne. Tarkoittaa sitä, että se auto periaatteessa pahimmillaan jossain vaiheessa, kun niitä riittävästi tekee, niin se menee niin kuin näin. Niin tarvitsee tehdä sitten putkirungosta uusi runko tänne elementin viereen. Eli tämäkin oli taas aika iso työ. Mutta nyt elementit on tässä. Se, että onko elementit näin päin vai onko mangeetit alaspäin lopullisessa versiossa. Siitä ollaan kahta eri mieltä. Ja kuuntelun puolesta, onko elementti näin vai noin päin, ei ole oikeastaan isoa merkitystä. Voi olla, että on lopullisessa versiossa. Mutta kaikki on tehty niin, että elementti voi olla mangeetti ylöspäin tai mangeetti alaspäin. Mangeetti alaspäin tarkoittaa, että trailerille menossa on pieni ongelma. Siitä selvitään kyllä.
Ja suurin juttu on se, että elementissä on voimakas magneetti, mikä imee sen kaiken nian sit hyvin helposti. Ja siitäkin on suunnitelma, että miten se eliminoidaan. Mutta joskus aina tulee se, että käy moka ja me menetämme aina yhden elementin siinä. Niin en ole yhtä ainuttakaan vielä AI Groupin aikana menettänyt, niin sanotusti rikkonut, niin yritetään vetää se viimeisenä. Et niin kävisi. Joo, ainut vaan tuossa on se, että kun tämä on niin sanotusti asennusluokka, mihin tätä autoa rakennetaan, niin toi on ulkonäkömielessä niin aika, no jos tällä nyt niinku rumasti haluan sanoa, niin ihan helvetin ruman näköinen tuossa noin toi. No älä nyt arvostele keskeneräistä, tiiäksä. Niin. Mutta kuten sanoin, niin tämä on tehty niin, että menee niin tai noin päin, niin saadaan, heitetään vaan toisinpäin ja kaapeloinnit eri suunnasta. Kaikki ne on mietitty etukäteen, mutta tällä hetkellä nyt mennään näin, koska mun tallissa on lattialla niin paljon metallijuttuja ja kaikkea, että yritetään suojaa viimeiseen asti, että näille ei tapahtuisi yhtään mitään. Mutta kyllä mä sen tiedän, että jossain vaiheessa niin mulla käy se pieni moka ja sen jälkeen niin tulee nöyrä soitto tuonne Ylivieskan suuntaan, että nyt kävi tällä kertaa näin. Eli jos sä tämmöisen elementin laskisit tuohon niin autotalle lattialle, miten porukka paljon myy niitä elementtejä, mitä mä en voi käsittää, niin tämmöinen pölykuppi ja nää, niin ne imee, tai siis toi tuuletusjuttu, niin se imee sen kaiken sonnan sinne. Ja kyllä mä sanoin, että siinä vaiheessa elementti on mun mielestä, niin se on roskiskamaa. Että. Mutta toistaiseksi kaikki on mennyt hyvin, että ei tässä mitään hätää ollut. Mutta joo, sitten on paljon ruuvattu penkin paikkaa. Eli onko se tuolla takana vai onko se eteenpäin. Mittarille se näyttää 20 senttiä eteenpäin siitä, mikä on taimainen mahdollinen paikka. Ja kuuntelulle korvalle se sanoo sitä, että penkki ehdottomasti 20 senttiä eteenpäin. Silloin me saadaan paljon enemmän tilaa, me saadaan paljon enemmän leveyttä, mutta me hävitään pikkasen midien taas dynamiikassa, mikä on niin kuin mulle taas aika tärkeä juttu, mutta tila ja kaikki nämä. Sitä on pieniä kompromisseja, mutta kuitenkin. Mutta siitä mennään sitten. Mennäänkö taas viimeiseen pään asennusideaan, mitä mennään. Olla päätetty? Siirrytään siihen pienen leikkauksen kautta. Joo, eli Janne leikkaa tähän semmoisen kaljatauon. Joo. Eli porukkaa saattaa ehkä kiinnostaa pikkasen se, että mitkä tulevat olemaan elementtien asennuspaikat tässä niin sanotusti revisio ykkösessä, eli lopullisessa ensimmäisessä jutussa. Eli me annetaan optio tälle kaikelle, että me muutetaan näitä ehkä ajan saatossa, koska kun tulee verhoilua sun muuta, niin auton kaikki muuttuu, niin ei lyödä ihan lukkoa. Mutta tosiaan eteen meillä ideana on se, että täällä on 10-tuumaiselle supille paikka, niin tähän mä tuun teettämään metallista asennuskaulukset. Elementti uppoaa pikkasen syvemmälle tälle tasalle ja me tullaan tekemään epäkeskolaippa, millä me pystytään pyörittämään elementin paikkaa täältä keskemmälle, ylemmäs ja laitaan. Tämä laita on todettu, että se ottaa todella paljon kipeätä, niin se mä tiedän jo etukäteen, että se ei tule toimimaan. Mutta meillä on mahdollisuus muuttaa tämän elementin keskiöpistettä. Se tulee siihen. Ja sitten meillä tulee teeman mukaisesti ritilät siihen päälle. Eli nyt meillä on väliaikainen tämä kehys täällä, mikä on asennuskaulus. Se me tullaan poistamaan. Me tullaan tekemään sinne. Mä voin esitellä niitä myöhemmin, sit, kun mulla jotain näyttää. Mutta samanlainen kiinnityskaulus, mitä tulee subeille. Ja sitten ritilät päälle. Ja sitten yksi tärkeä juttu, eli meille tulee tupla etumidit. Kyllä. Eli me tullaan käyttämään näitä yläpaikan midejä. Eli meidän prossussa on vielä kaksi ylimääräistä kanavaa, niin me tullaan vetää pari lisäpäätettä, tai yksi, mä en ihan varma, onko se monoja vai aktiivi. Mä en ihan tarkkaan tiedä, mutta kuitenkin pari kanavaa tullaan käyttämään tupla mideille. Ja keskiäänien paikat, ne tarkentuu myöhemmin. Se, että mikä näiden suuntaus on, sitten kun me saadaan asioita eteenpäin. Mutta tällä hetkellä tilanne on se, että näillä mennään eteenpäin. Ja sitten me tehdään toinen optio, että me tuplataan näiden koteloiden tilavuus, me tehdään vielä toinen versio.
Subit tulee olemaan tosiaan tässä. Sitä ei lähdetä muuttamaan, koska mittarille se näyttää, että mennään lähes 100 hertsiin aika kivasti. Ja aika kivasti voimalla, kiva kontrolli. Ja tämä fiilis, minkä subi tekee, kun se ravistaa auton lattia, niin siinä tulee matalilla aika semmoinen jännä efekti, mitä normaali autossa mä en ole hirveästi kuullut. Itse asiassa yhden auton olen aikoinaan, ei ollut Atena, vaan se oli Bernissä, kuullut, miten niin kuin subi matalalla niin kuin ravistaa autoa. Eli silloin elementin massa heiluttaa autoa. Se on kiva fiilis. Ja sitten kun mennään ylemmästi, tietenkin tulee basso. Mut joo. Mut siinä oli nyt ne, mitä mä tuun tällä hetkellä muokkaamaan. Mun on itse pitänyt teettää nämä osat jo 2 viikkoa sitten. Mut mä oon nyt innostunut tuon auton puskurihommiin vääntämään aika paljon, niin mä oon tehnyt niitä juttuja sen aikaa. Ja sitten tehnyt yleisesti kaikkea muuta. Hei, auton katto! Pitäisikö meidän tehdä oma osuus siitä kokonaan? Tehdään oma osuus siitä. Mut joo, tässä oli etupään asennussysteemit ja se on se, millä näillä näppäimillä mä pidätän oikeuden muutoksiin, niin tullaan menemään todella pitkällekin, että se on nyt mitattu, kuunneltu, testattu niin monta kymmentä tuntia, että mä toivon, että mä tietäisin, mitä mä teen. Että mä pystyisin jopa itsekin sanoa, että mä oon kuunnellut oikeasti oikein. En tiedä. Ja mitannut oikein. Et vaikea sanoa. Mut joo. Yritämme parhaamme. Mut näillä mennään. Joo. Eli silloin aikaisemmalla videolla tai jollain videolla mä kerroin siitä, että mä olin hukannut tämän pohjalevyn ja aikanaan sitten päättyi siihen, että ei kukaan osannut tehdä siihen järkevään hintaan pohjalasilevyä. Se on nyt mulla työn alla, niin kokeillaan miten sitä toimii. Joo, eli se verkkii kohtuu ok. Nyt päästään nopeammin tai paremmin katsoa tätä kattoa. Elikkä auton kattohan nyt on semmonen juttu. No totta, mistä mä aloitan? Mä oon tehnyt sielläkin niin paljon duunia. No mäpä kerron kuule. Elikkä täällä on ollut turvaveitten paikkoja ollut B-pilareissa. Sitten on ollut kauhukahvat, kattokahvat täällä. Ne on siloteltu pois. Sitten on toi etuaurinkosuojat. Ne mä oon ottanut pois sieltä. Ja sitten tämä itse katto, se on kovaa kuin kivi, eli siellä on 3 kerrosta muistaakseni kuitua, eli punottuu kuitua, sitä vahvempaa versioa. Ja sitten on semmoinen 100 milliä tai 200 milliä muistaakseni tyhjää tilaa täällä välissä, mistä tämä katto pultataan auton runkoon kiinni. Sen päälle mä olen tehnyt tämmöisen soundille tämmöisen heijastinpaneelin, sanotaanko näin. Ja valot tulee tänne sisälle sillä tapaa, että se tulisi niin kuin epäsuorasti sitten heijastaa valon tuonne kattoon. Se on niin kuin ollut ideana tässä. Ja sitten, hei, yksi tärkeimpi juttu auton katon vaimentamisessa tässä autossa. Eli Toyotahan me tehtiin 2-millisellä sinkityllä 50 millin leveällä tämmöisellä sinkityllä metalli. Miten se nyt se voisi sanoa, peltisoiralla liimattiin niitä katto täyteen ja sen jälkeen vedettiin vaimennusmatolla koko auton katto aivan umpeen. Nyt tässä me halutaan enemmän sellaista, mitä mä sen sanoisin, me ei haluta dumppaa autoa nyt liikaa. Eli jos nyt katsoo vaimennuksia, niin me ollaan vaimennettu liikaa. Eli me halutaan, että auto jää niin kuin pikkasen soimaan, mutta ei dumpata liikaa. Eli se on meille yksi semmoinen tärkeä jutska. Ja siihen sitten tulee muuten pitkä video. Tai sit se pilkottaa moneen osaan. Mä oon tehnyt tosi paljon duunia ihan oikeesti. Kukaan ei oikein ihan itsekään edes muista kaikkea. Mutta ei hiffaa, mikä työ tämmöisessä on. Ravivideolla näkyy sitten, mitä auton katto on tehty. Mutta tää on 3 millin Dipondi-levyä. Voisiko ollut 4 milliä? Tässä on vähän niin kuin bitumia keskellä. Se on tällaista kerros alumiinilevyä.
Tämä ei ole millään tapaa salaista yhtään kenellekään. Siinä on 0,3 milliä alumiinia tuolla, 0,3 milliä tuolla ja muovia tuolla välissä. Ja tästä tekee hyvän sen, että tämän pystyy taittelemaan siihen malliin. Eli tämä siis tosiaan niin tämä taipuu aika kivasti auton katon muotoon. Ja tällä on sitten tehty auton katto, vedetty. Ja sitten on maltillisesti vaimennettu. Eli ei olla dumpattu liikaa. Että sinne jää niinku tämmönen vähän niinku sama soundi, mutta että se olisi kuitenkin kova. Eli nyt auton katto on niin vahva, että sen päällä pystyy kävelemään. Mä teen auton tuolla tallin katossa hommia. Kestää hyvin. Ja kävelyn. Ja sitten Harto Viljamaalla oli hyvä idea, että ostettaisiin autoon kokonaan uusi katto ja siitä pellistä tehtäisiin sitten niin kuin tuplapellitys tähän autoon. Ja mä olin näin lähellä, että mä olisin saanut semmoisen auton katon tuosta aika läheltä, mutta siinä oli semmoinen juttu, että ne ei päästänyt mua sinne itse irti leikkaamaan sitä kattoa ja ne olisi itse halunnut irrottaa sen katon ja pyytänyt siitä niin suolaisen hinnan, että yksinkertaisesti mun oli pakko nostaa kädet pystyyn ja sitten hakee Resal Oy, sieltä hain tätä levyä, sieltä löytyy myös Bauhausista vastaavaa, mutta hyllystä ei löytynyt mistään, niin Resali Raisiosta, sen kautta sitten sain tätä levyä. Kiitoksia heille ja toivottavasti olette tyytyväisiä mun keistä, mitä toin. Mut joo, tosiaan niin pienestä vaivan palkasta, että pystyivät laittamaan mulle vähän levyä sivuun, niin pääsin sitten itse helpommalle, ei tarvinnut niin paljon itse leikellä. Ja itse asiassa tänne takakontin pohjalle on tulossa levy. Ja se on myös tulossa Resal Oy:stä. Ja meillä on heidän kanssa ollut vähän suunnitelmia siitä, että saataisiin onnistumaan se. Mutta katsotaan, ei mennä asioiden edelle vielä yhtään liikaa. Mutta joo, tässä oli aika paljon matskua. Seuraavaksi Anna voi miettiä, että kuvataanko puskureita vaiko eikö. Keskeerästä työtä vai kovallista. Okei, eli muutama sananen puskureista. Alun perin mulla oli ideana se, että puskurit tulisi olla jo vähän erilaista materiaalia, että näillä pystyttäisiin periaatteessa käyttää konehuonetta ihan oikeasti kaiutikotelona, että tehdään tässä tämmöinen elastinen, mikä imee ääntä. Se oli ensimmäinen idea. Ja sitten se muuttu, että me emme vaan tarvitse sitä sillä tapaa. Niin tämä on uretainen vaahtoa ja sen sisällä on metallirunko. Metallirunko on hitsattu 20 millistä vedettyä terästä, mitkä menee sitä vedetyssä putkessa. Ja jokainen ymmärtää, että ne linjat täytyy olla aika ok, että me saadaan liikkumaan se. Ja etupuskuri tulee ulos 450 millimetriä. Se työntyy ulos, jotta tuomari pääsee katsoa vahvistimien kiinnitykset, vahvistimien kytkennät ja kaikki autohifi-laitteistot, mitä tullaan autoon asentamaan. Eli kaikki tulee olemaan konehuoneessa käytännössä, prosessorit ja kaikki, akustot, kaikki, että meillä ei ole niinku mitään ulkosta. Ja tämä on nyt vedetty lasikuitumatolla ensiksi ja uretaanivaahtoon ja sen jälkeen on vedetty vaku lasikuitukittipintaan ja sen jälkeen vaku tämä hienompi silote yhden kerran ja nyt mä oon hionnut sitä aika paljon ja nyt aletaan niinku, vähän niinku viimeistelee näitä pintoja, jotta me saatais teeman mukainen asennus auton puskurin sisäpuolelle. Tässä on iso työ. Ammattilainen teki sitä varmastikin 10 kertaa nopeammin kuin minä ja varmaan paremminkin kuin minä, mutta mä teen se, mitä mä itse pystyn ja osaan. Voidaan nyt, mä oon sanoa, että ei näytetä takapuskuri. Kyllä me voidaan pikkasen näyttää. Eli tää on etupuskuri, 450 milliä. Tässä on erittäin raakille ensimmäisen kittikerroksen jälkeen takapuskuri, mikä tulee aukeaa 250 millimetriä. Sama ideologia. Auton rungossa on vedetty putkea ja sitten on vedetty tanko, mistä nämä liikkuu kahdella servomoottorilla auki ja kiinni. Se, että miksi meillä on avattavat systeemit takana, voidaan palaa niihin joskus toisteen. Ei kerrota kaikkea ihan vielä. Ei mitään salaista tuo ole, mutta nyt kisataan bonuspisteluokassa, niin tehdään sinne juttuja. Ja joo, siinä onkin itse asiassa parille viikolle taas vähän nakereltavaa, että
saa hinkata ihan tosissaan. Että. Joo, joo. Onkohan siinä kaikki? Mitähän muuta mä oon tehnyt? Hei, auton rungosta nopeasti. Elikkä kun mä tein taakse ton avattavan puskurin, niin tarkoitti silloin sitä, että mulla oli täällä alun perin yksi karamoottori. Totesin, että se ei ollut kauhean hyvä juttu. Niin mä tein sinne kahdelle moottorille paikat. Muokkasin auton korja sen verran. Ja sitten se, että mä halusin avattavan tämän takaluukun ruumisarkun kannen, niin sillä tapaa, että se mekanismi on ns. Näkymätön, eli mä en halunnutkaan tänne semmoinen servomoottori näkyviin, niin mä tein sen mekanismin tänne auton alle rungon tonne sisälle. Tarkoitti sitä, että se runko, minkä mä olen aluperin aikoinaan tehnyt, jouduin leikkaamaan sen auki ja tekemään sen osittain tasuusiksi. Niin siinäkin on todella iso työ, että yhdellä tangoilla olisi päässyt tosi helpolla pienellä duunilla, mutta mä tein sen nyt pidemmän kaavan mukaan, että me saadaan vähän enemmän näyttävyyttä sitten, että ei saataisiin kaikki pysyä mahdollisimman paljon piilossa. Mutta joo, se periaatteessa näistä. Miltä Saki nyt tuntuu, kun tässä on nyt 1,5 vuotta suurin piirtein projektia takana, niin vieläks paukkui riittää, kun tuntuu siltä, että sä vaan oot niinku enempi innoissasi koko aika. Kyllä mä voin sanoa, että nyt alkaa hartioissa painaa ihan tosissaan jo, että ihan oikeasti. Että tuntuu, että on loputon suoja, koska on niinku pakko niinku tehdä päätöksiä, että mitä me tehdään. Että ei vaan koko ajan niinku laajentaa tällä tapaa, että on pakko alkaa laittaa nippuun. Että en tiedä, alkaa painamaan joka paikassa. Mutta joo. Kyllä mä nyt uskon, että me saadaan tämä valmiiksi. En mä enää epäile sitä. Mä sanoisin itse, että nyt ollaan se pahin ohi. Että nyt ollaan periaatteessa voiton puolella jo. Että enää ei olla niin kädet syvällä savessa tämän homman kanssa. Nyt mä oon alkanut pikkuhiljaa miettiä, että tämä voi jopa onnistua. Mut, siis sillä tapaa, että saadaan valmiiksi, mutta se, että onko se hyvä vai ei, niin sitä mä en tiedä. Mutta joo, oliko jotain muuta? Tilatkaa kanava ja tykätkää videosta. Nämä perus. Mä oon sitä mieltä oikeasti, että lopettakaa kanavan tilaaminen, älkää tykätkö videosta, älkää laittako niitä ihme mainoksia sinne, että milloin tämä video tulee. Lopettakaa ne, älkää kattoko Instagramia, älkää kattoko TikTokia, Autohifi-kanavaa. Lopettakaa ne kaikki, niin teidän elämä on paljon mukavempaa kuin mun. Mut joo, tehkää itse omat päätöksenne. Jos te haluatte nähdä, miltä auto näyttää joskus, niin teette omat päätökset sen mukaan sitten, että valmistuuko vai eikö, tilatkaa tai ette, mutta suosittelen, lopettakaa tilaaminen.